Fuskun joustoja on hyvä harjoitella ihan erikseen, ihan yksikseen, niin että sitä pystyy monipuolisesti varioimaan sitten parin kanssa tanssiessa. Mutta jos vähän tutkitaan tarkempaa, että mitä siinä joustossa tapahtuu, niin siinä tapahtuu käytännössä polvien ja nilkkojen liikettä. Voi ajatella vaikka, että polvet ikään kuin, jos vähän niin kuin isket polvia taaksepäin. Taakse, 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 taakse. Ja perusperiaate on se, että jos seisotaan vaikka tämänpuolisella jalalla, eli te siellä ruudun takana vasemmalla jalalla ja me täällä oikealla jalalla, niin tämä tukijalka tekee sen jouston ennen kuin me otetaan askelta. Tai käytännössä melkein yhtä aikaa. Kun mä lähden ottaa askelta, niin mä oon ensin ponnistanut tällä tukijalalla ylöspäin, ylöspäin, ylöspäin. Ja sitten oikeastaan vaan vapautan sen liikkeen alas, rentoutan alas. Ja sieltä me saadaan tämmöinen niin sanottu yksinkertainen jousto. Mä menen yhden kerran ylös, yhden kerran alas. Ja sitäkin voi kokeilla, että sitä koittaa oikein korostaa niin, että sen saisi toimimaan. Hop, hop. Ja mä voin ajatella, että mä nousen ylös, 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 ylös. Ja siellä voi ottaa nilkkaa mukaan, jos haluaa korostaa sitä. Periaatteessa toimii pelkillä polvilla, että on aika lättä jalka. Mutta kaikkia vaihtoehtoja kannattaa kokeilla ja treenailla. No, otetaan 8 countia, eli lähdetään tekemään taka-askel molemmille puolille. Niin silloinhan se olisi menossa taas ylöspäin tuolla taka-askeleen kohdalla.